Hetkinen. Oikeesti mitä? Hina pitäis... Oota hetkinen, mä katsoin jo kuuluuks ne oikeesti. Nyt mä muistan mikä mulla on vikana. No nyt kuuluu. Kuuluuko? Kato, mä unohdin laittaa äänenlähteen. Haista! Dorka! Jumalauta. Aloitu. Okei, tää nyt Ei muuttuu. Mit hina eikä enää itse. Eikä enää itselleen. Kaikki on silleen ku... Eikä. Kaikki jää... Eikö se oo hina, mut Oikeesti ihmet kaikki miettii, et mikä Baaseroa ei vaivaa. Miksi se puhuu siellä itsekseen? Kelle se puhuu? Okei, rauhoitu. Missä mies Dorka sä oot? Se oli vahinko. Okei, se kyllä ymmärretään, mut siis silti toi on kyllä niin... Toi on niin dörpe toi oikeesti. Dörppä. Pahin dörppi kyllä tänään, että ei mitään. Kyllä. Okei, no niin kuitenkin. Nyt meidän seuraava paikka. Ehkä Arkilasta on täällä. Ja Marasta. Let her go. Let her go. Icebound demons. Don't turn left, man. No. Icebound demons. Make the panda! Never say no to panda! What would you like? I said no to panda. Don't say no to panda! I will kill you! You are quite certain. You are quite certain. Will there be I will anything kill you, but still. Shakalaka. Shakalaka. Joo. Aurinko. This is madness. Niin hyvää bandaa. Koska Hina olet nainen, se heitä vaipaa, he haluavat kipeästi huomiotasi. Kuule, tossa on Skype. Ne vois viestitellä mulle vaikka kuinka paljon. Kyllä mulle jo jako kävisi, mutta Hina ei varmaan siihen pakosti suostuisi. Siis Foxin sekaisin pandasta kuulostaa hieno. Hei, come on! Nyt tässä on niinku 2 äijää ja sit 1 muu. Mitä tää on? What is this magic? Magic of the panda. Pelastakaa sotamies panda. Mä olen sotamies! 2 guys, 1 panda. Niin te tapatte ton Baaseron kohtaa. Rauhoittukaa! Pelastakaa prioriteettipanta. Siis nyt Baaser, ei kun siis Bona. Si. 2 guys, 1 sotamies panda. Siis te yritätte tappaa Baasera tai jotain.